Hyvää iltaa. Olin tässä äsken kaupassa ja tuolta hedelmähyllyltä tarttui mukaan tämä ananas. Se on ihan mielenkiintoisen näköinen pakkaus siinä. Ajattelin ostaa ja tsekata, mitä siihen kuuluu. Ensinnäkin tässä on tämmönen ihme pahvilappu. Siinä näyttäisi olevan käyttöohje. Jep. Kätevästi. Pitäisi leikata 4 osaa. No, joo. Katsotaan sitä myöhemmin. Tässä itse ananaksessa on sitten näitä vihreitä lehtiä. Aika paksuja rakenteeltaan. No. Mä en keksin niitä kyllä mitään muuta käyttötarkoitusta kuin se, että niistä voi pitää kiinni, jos aikoo heittää ananaalla ikävästi jotakuta. Jep. No joo. Sitten tässä on vähän kovempi kuori. Sen sisältö pitäisi löytyä. Ja ananas itsessään. Katsotaanpa. Jaha, toi kanta onkin vähän kovempi. Aika hyvä se voisi tuoksumaan. Jep. No. Siinähän sitä ananas hedelmälihaa onkin. No. Se on ihan ananaksen näköistä. Leikataan tosta vielä vähän maistetaan. Tämä on hyvä. Jep. Ei maistu yhtään siltä purkkiananakselta. Tämä on oikeesti tosi makea. Suosittelen. Jep, lopetan. Monet muut on tehnyt tämän jo etukäteen. Aikaisemmin. Mutta mun on aivan pakko tehdä tämä. Arvostelen jotain tämmöstä. Euroshopper Energy Drink. Miltä sitä mahtaa maistua? Katsotaan. Hyi vittu mitä paskaa. Maistus. On ihan vastustamaton halu pelata MV2. Ai, Hala jaksaa ampua fritsalla. Siis ei ritsalla. Tiedä. Tää oli ES arvostanut. Eiköhän tos